Eteenpäin Nokelainen viereen McIntyrelle. McIntyre on jo hukata kiekon jalkoihinsa ja sitten on Tuppurainen lähdöstä pystyyn ja lähtee läpi ajon Riikolan ohi. Ja oi mikä tilanne! Erikoinen tilanne. Maalivahti vastaan hyökkääjä Tuppurainen harhauttaa, mutta harhautuksessa kiekko karkaa. Ja sitten Saipan ensimmäinen rangaistus heti peliin toiseen vaihtoon. Aloitusvoitto Jypille, Kalteva Kemiläiselle. Kemiläinen hyvä haku Tuppuraiselta ja Kemiläinen ampuu. Mutta tässä katsojat kyllä näette harjoitellun kuvion aloitusvoiton jälkeen. Ja sieltä tässä poikittaisyöttö takaisin. Kemiläisen levitys ja aivan selkeästi harjoiteltu kuvio. Riikolalta riskiratkaisu. Mikko Kalteva pistää kiekon ylänurkkaan ja JYP siirtyy Saipa virheen jälkeen 1-0 johtoon. Simo-Pekka Riikola hakee vapauttavaa syöttöä keskialueelle, mutta tämä ratkaisu on kovin riskialtis. Ranteet lukkoon, kiekko räpylä käden puolelle yläpesään ja Mikko Kalteva avaa tämän kauden maalihanansa. Lämää ränniin Antonen ja Antonen päästää Kohon läpiajon. Ville Koho tulee tarkkia vastaan, mutta vaisuksi jää nyt Saipa kapteenin yritys. Joo, se Antonen lahjoittaa tämän tilanteen. Larsson, kaikki hyökkääjät ovat maalin läheisyydessä, mutta ensimmäiseen JYP-pelaajaan veto jää. Larsson ampuu itse ja kiekko menee maaliin! Sinne pomppii Juhan Larssonin laukaus Tuomas Tarkin selän taakse. Daryl Boysin idioottimainen rangaistus kostaantuu ja Saipa tulee tasoihin kolmannen erän alkuun. Erä pelattu tasaan 3 minuuttia ja jostain tämä Larssonin laukaus pomppii sisään. Vai käykö vielä maaliviivalta Nokelainen sen jatkamassa? Näyttää siltä, että suoraan menisi Löfman. Antonen, nyt olisi paikka ehkä kurvata maalin eteen. Oi, mitä esityö! Janne Tavi kurittaa entistä seuraansa ja saa kyllä naatiskella takatolpalla. Joose Antoselta tulee niin erinomainen passi. Ja JYP kuittaa tuon edellisen Saipan ylivoimaosuman tässä erikoistilanteessa, kun kolmannen erän puoliväli lähestyy. JYP-puolustajista paras plus-miinus saldo viime kaudella. Kemiläinen ampuu ohjaus tolppaan ja kiekko maaliin. Mikko Salmio ja JYP on ratkaisemassa peliä. Neloskentällinen onnistuu. Ohjaus tulee ja Salmio jatkaa tilanteen loppuun saakka. Aloitusvoiton jälkeen klassinen tilanne. Sinipeli tällä kaudella ja nelosketjun laituri Salmiolle jo 3. tehopiste. Nättinen poikittain Tuppurainen. Oh, Juri on komea! Ja Tuomas Piilman, viime kauden maalipörssin 3., avaa tämän kauden maalitilinsä. JYP on onnistunut käyttämään hyväkseen 2 viimeisintä ylivoimamahdollisuuttaan, vaikka aiemmat ylivoimat olivat aivan surkeita. Niku lähtee syvemmälle kulmaan, Saipa pääsee samalla täysilukuiseksi. Niku maalin eteen ja Mikko Salmion seuraava osuma on tässä. 2 maalin mies ja 18-vuotias Niku tekee kyllä erittäin komean esityön.